Mäntässä. Mäntässä. Jaha. No niin, jatkuu vaan siitä. Niin siis. Kone käy. Seniorien vajaakierroskilpailu, SM-kilpailu 2013. On saanut 14 ilmoittautunutta. Ja useat ovat majoittuneena täällä Mäntässä muualla. Tässä on klubilla Luodonpää ja muutama muu majoittuneena. Ja Hurmeen sijaisena Hurmeelle väriä arpomassa on Martti Luodonpää. Aha. Oletpa hyvä. Mennään tuu. Hän ottaa Hurmeelle mustan värin. No niin. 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 Ja tämän perusteella sitten määrittyvät muut värit kaikille. No niin. Sekä oli siinä. Se on siinä, joo. No niin, kohan teille. Kiitoksia.